kanssa ihan lähellä. Taitaa olla vähän jonglöörivikaa kyllä sinuhesta kanssa. Ihan selvästi semmoiset otteet. Täällä kysytään, että mitä urheilu voi opettaa ihmiselle? No, riittääkö koko päivä? Urheiluhan ensinnäkin, että me ollaan fyysisesti hyvässä kunnossa ja jaksetaan yleensä elää, niin se on tosi tärkeää. Plus sitten, että siinä on aina sitten se, että jos harjoittelet esimerkiksi jossain joukkueessa, niin sä opit myös paljon niitä sosiaalisia taitoja ja yhdessä niitä voittoja ja pettymyksiä käsitellään sitten. Niin siinä on monta hyvää puolta urheilemisessa ja tosiaan sitten, että sitä laadukkaammin me eletään ihan tonne loppuun asti, että mitä enemmän me liikutaan sitten. Että kannustan kyllä ihan kaikkia vaan 0-100-vuotiaita, niin jopa ylikin, niin liikkumaan niin paljon kuin vaan mahdollista.